Voi että tosi kiva, että pääsitte käymään. Kun mulla on tämmönen ongelma, että kun mä ostin tuolta kaupoilta tämmösen aivan ihanan kristallikruunun. Tää sopii meidän kotiin kuin valettu. Mut kun toi mun saamaton mies. Kun se ei kuulemma osaa eikä viitti laittaa tätä tonne kattoon kiinni, niin olisiko teillä joku sähköalan opiskelija, sellainen noheva opiskelija, joka voisi tulla tänne meille ja laittaa tämän mulle tuonne kattoon kiinni? Sinulla on sopivasti kärsivällisyyttä opastaa ja motivoida opiskelijoita silloinkin, kun asiat eivät mene ihan putkeen. Pääset tekemään opiskelijoiden kanssa asiakastöinä erilaisia sähköasennuksia oppilaitoksen asiakkaille. Koko kylä kasvattaa. Teet yhteistyötä monialaisesti eri sidosryhmien kanssa. Nuoren henkisen ja ammatillisen kasvun tukeminen ja ohjaaminen on eräs työtehtävistäsi. Olet osa tiimiä, tiimitekijä ja tiimin tekijä.